Tällä kertaa pääsi sitten Chromecast otti niinku sen taustakuvan siihen. Sitten kun paino Arena-apissa, että kästää, niin sitten ruutu meni mustaksi. Tämä on Askelpalautin riippumaton internet-podcast-media. Tällä kertaa aiomme ottaa tieteen omiin käsiimme ja selvittää, voiko ihminen astua viiden kirjaimen ulkopuolelle. Emme vielä tiedä, miten siinä käy, mutta alamme viritellä tehtävää ja sitä suorittamassa ovat tietojen käsittelijä. Mahdollisesti 22 kirjaimen hallitsija ottaa Ahoniemi. mä en edes tiedä, mitä ne on. Sekä tutkijamme. Salla Varja Laaksonen, labratakki valmiin. Ja minä, toimittaja, sikin parjattu, Oli Sulopuisto. Tässä jaksossa aiomme suorittaa ihmiskokeen ja, ja siihen on kuitenkin niin eettiset luvat ja perusteet. Oh. Nimi... suostumus on. Tää, suostumus on. Kyllä. Tarvitaan kokemusasiantuntijoita sellasta asiasta aiheesta kuin että voiko ihminen pärjätä internetissä ilman viittä suurta, eli Gafamia, eli Google, Apple, Facebook, Amazon ja Microsoft. Kyllä. Mikä metodi on millä tätä selvitetään ottaa? Um, tässä jonkun aikaa sitten lueskelin Gizmodosta tällaisen toimittajan kuin Kashmir Hill artikkelin I had the big five check for my life. It was hell. <tos> ja <tos> koska <tos> tämä otsikko oli niin hyvä, niin ajattelin itse testata samaa, koska pidän helvetillisistä kokemuksista. Eli kerro nyt ihan käytännössä, mitkä säännöt sä aiot itsellesi asettaa? Mä kerron ensin syyn, miksi okay. mä aion tehdä näin, joka on siis se, että tuossa uh, mennä jaksossa askelpalauttamisessa numero kahdeksan pohdiskelin, voiko elää ilman Tota, kännykkää. Ja nyt ajattelin testata sitä ihan käytännössä, mutta laajentaa tämän tosi, tosi laajalle. Eli mä en tehdä niin, että mä en ruuttaa siis kaiken tota liikenteen, jota, mä, jota, mulla koneella on, mun omassa kodissa olevan tota, tai jollain serverillä olevan VPNn kautta, johon mä laitan blokkilistat näiden viiden suuren palvelimista. Eli käytännössä yritän blokkaa asiat, jotka on esimerkiksi hostattuna Amazonin palvelimilla, uh. Facebookin, Googlen, Microsoftin ja sitten Applen. Tämä myös tarkoittaa sitä, että mä en saa käyttää MacBookia enkä iPhoneia tuon aikana. Etkä Mutta mä en tehdä. Enkä yliopiston mailia. Mä tehdä tätä viisi päivää. Joo. Eli yhden arkiviikon ja katsoa, mitä tapahtuu. Mua kiinnostaa nimenomaan niin nähdä ja kuulla sitten sun muistiinpanot siltä ajalta, että miten pitkään sä oikeasti selviät, koska mä veikkaan, että sä et pysty niin kuin vetämään sitä viittä päivää. Siis se on yksinkertaisesti niin iso este sun, sun tota opinnoille ja duuneille, ja niin kuin muulle elämälle, että, että tuut, you will cave in. Ja mä haluan kuulla sen äänitallenteen siltä hetkeltä, kun sä vaan toteat, että ei perse pakko, niin <laughs> kuin jos minä se, vähän niin. sitten... Kyllä. Ja se voi olla, että sä vaan konfaat ja koodaat siellä sun virtuaalipalvelimella niin, siis, tyytyväisenä kuin jos, mä, jos mä vaan vetäydyn jonnekin nurkkaan mm. viideksi päiväksi. Mm. Kukaan ei saa muuhun mitään yhteyttä, mutta sinä aikana mä oon rakentanut jonkun uuden todella siistin. <laughs> tai sit, äh, sit sä jäät limboon <laughs> <Sä Limbon. Tappajan. laughs> <Sä laughs> jonnekin keskiviikko iltana, kun sä et saakaan taksia kotiin. <tosimus> sitä pystyt tilaamaan. No, mutta ilolla odotan, että mitä tapahtuu jinglen jälkeen, kun ö, hyppäämme äänityksessä sellaiseen aikaan, jolloin tämä koe on, on, on suoritettu. Kyllä nyt ihan jo kihelmöi suorastaan vähän, eikä se johdu vain huonosta henkilökohtaisesta hygieniasta. Voiko tämän leikata pois? Ei voi, voi leikata pois. <tosimus> en leikkaa. E <tosimus> näin siis eräitä päiviä sitten. Ja nyt tässä vieressäni istuu tosiaan hymyilevä Otto Ahonemi, jolla on erinäköisiä tallenteita ja kertomuksia matkoiltaan. Tota, mitä tapahtui? Pystyit sä olemaan viisi päivää Gafamin ulottumattomissa? No, otetaan semmoinen, että voitte veikata ensin. <lossi> <tuhun> Onnetu, <onko tämä? tuhun> Nostain, otetaan, hyvät kuulijat, just, just nyt jos pistätte vielä niin rahat sisään, niin voitte saada aika hyvät kertoimet. Mä veikkaan, että ei viittä päivää. haluaisin tietää reunaehtoja, että lähditkö mökille devaamaan vai ne, kun Okei, olitko kaupungissa? Asetelmakertaus. Ja se oli siis se, että niin kuin tässä sanoin, niin halusin elää ilman uh, gafamia eli Google, Amazonia, Amazon Applea Facebook, ja Apple ja Microsoft. mä asensin siis Open Ocean pilvipalvelufirmalta nappaamalleni serverille sinne OpenVPN ohjelmiston ja sitten latasin sinne semmoisen blokkilistan, jonka tämä toimittaja, josta mainitsin, tai hänen tekninen ystävänsä oli tota, koonnut valmiiksi. Ja sitten lisäsin sinne muutamia ip sitä mukaan, kun niitä mahdollisesti tuli. Ja sen lisäksi sitten en käyttänyt iPhonea ja, ja tuota, käytin ainoastaan Thinkpadin läppäri, jossa oli Ubuntu asennettuna. Ja tarkoitus oli siis tehdä niin, että mä tuun erään viikon perjantaina tänne ja aloitan sinä perjantaina sitten tämän prosessin, joka kestää seuraavaan tiistaihin. Että keskiviikkona sitten, kun tätä äänitämme, niin mulla on kerrottavana kaikenlaista hassua. No, mä vaan tuota Eli ei onnistunut, mä Lähtee vaikka siitä, että, että tuota perjantaina, niin siis oli tarkoitus aloittaa, mä saavuin myöhään yöllä silloin kotiin ja sitten ajattelin, että kyllä mä katson tämän seuraavan päivän aikana kuntoon. Ja no, sehän ei tietenkään onnistunut. Ja tässä on tämmöinen muistiinpano, jossa mä höpöttelen siitä, miksi ei tämä onnistunut ollenkaan. Perjantai-ilta huomenna piti aloittaa viiden päivän Big Five-lakko, mutta näyttää siltä, että tämä aloittaminen on mahdottomuus. Ensinnäkin mä en ole löytänyt sopivaa puhelinta vielä. Toisekseen mä tarvitsen mun kännykkää, koska mä en ole saanut konfiguroitua mun läppäriä vielä kuntoon, tai Appletonta läppäriä. Ja kolmanneksi vielä. Mulla on vielä ihan törkeä kasa kaikenlaisia tehtäviä palauttamatta GitHubiin, jonka Microsoft omistaa, joten eipä tässä nyt mitään Big Five on vielä. Ehkä sunnuntaina sitten, jos lykky suo. Näin siis perjantai-iltana. Eli siis konfaaminen oli ongelmallista ja GitHub käräytti sut siitä heti ekan. Kyllä, kyllä. Teet vain. tässä nyt sitten töitä. Teet tässä nyt sitten jo opintoja tai töitä tai mitään muutakaan. Ja sitten ongelma oli siis vielä se, että, että mä olin unohtanut, mä olin ajatellut olevan järkevä ja toimitin mun MacBookin huoltoon ennen kuin mä lähdin Lontooseen. Ja unohdin sitten siirtää MacBookilta muutamat asiat mun tälle uudelle läppärille. Muun muassa, koska käytän semmoista salasanahallintasovellusta kuin Pass, muun muassa mun GPG Keen, jolla mä siis avaan tätä Passin näitä Salasana, jotka sinne on tallennettu, ja se oli vaan mun puhelimessa. Ja mä en saanut sitä sieltä ulos. Voitte kuvitella, että mitä tämä tuotti mulle tilanteeksi. Eli mä tein sitten niin, joka oli sit ihan hirveä. Eli jaoin kaikkein tärkeimmät uh, salasanat tekstitiedostona mun, mun tota, tälle läppärille, ja sit käytin niitä toivoin, että mä pärjään niillä sen Mitä aikaa, kautta sä kopioit ne salasanat tietotekstinä sinne? Ihan siis USB-tikulla USB sentään. Tikulla. No niin, mä Ei jat... tikulla, mutta siis piuhalla. Niin, niin mutta, mutta kata et, kata siis kierrättänyt sentään minkään pilvipalvelun kautta. Se olisikin että... ollut. Mä hetken mietin, että joudunko mä lähettämään nämä Telegramin niin. kautta. Se olisi ollut aivan <laughs> uskomattoman hirveätä. Kävikö mielessä kirjoittaa ne paperille? Mulla on aika monimutkaisia salasanoita. Se olisi vienyt varmaan... Mm, Useita tunnin, arkeja. Parin. Ymmärrän, joo. Aivan liikaa. Mulla on muuten siis pakko sanoa tuosta salasana hommasta, että helposti laitan kanssa just 50-60 merkkiä niin sitä random linenoi se salasanaa sinne. Ja se on aina hyvä idea siihen asti, kunnes käyttää konetta, johon ei saa siirrettyä niitä tiedostoja. Niin mä oon kanssa niin vaikka täällä studiolla tuolla studioläppärille, joka tarkoituksella ei ole yleensä verkossa, niin just silleen katsoo sitten. Sitten se on vielä salasanakenttä, että merkit ei näy, niin että tuliko oikealla alt gear shift kompolla täältä se joku niin kuin punta. Ne on mahtavaa kohtia. Niin. Mä kiertän tätä yleensä silleen, että mä kirjoitan sen eka johon tekstitiedostoa ja kopioin sen sieltä siihen salasanakenttään, kun se ei peitä. Kyllä. Tämä vinkki tulevaisuuteen. Mutta eikö tällaiset random sanat peräkkäin ole Käsittääkseni ihan todettu yhtä hyväksi tai jopa paremmaksi kuin tuommoiset sotkut. Tämä on nyt vähän off topic, mutta. No ei, tämä nyt välttämättä off topic on. Että... <laughs> Mitä tästä opimme, kun yrittää elää ilman okay. vekottimia? Sava-sana tuli ensimmäinen. No. Selvä. Lauantaina asensin aamulla sitten vihdoin nämä blokkerit ja laitoin ne päälle. Ja mulla ei siis ollut silloin tota puhelinta, koska mä olin ajatellut, että mä en nyt mä en kuitenkaan osta tähän puhelinta, että mä niin paljon mä en halua käyttää tähän rahaa. Ja mulla oli pitänyt hakea mun siis vanhemmilta eräs vanha puhelin, mutta en ole jotenkin saanut sit vaan sovitettua tätä aikatauluihin. Niin. Sitten mä koitin elää puhelimattoman päivän, puhelimettoman päivän. Mm. Niin sähän kerroit, että sulla on tämä äh, nomofobia, ei kun mikä se oli se termi. Joo. Puhelittomuuskammo tai yhteyksettömyyskammo, miten se nyt määriteltiin. Kyllä. Kyllä, ja se oli, tota, se oli todella hirveä. Siis <laughs> No vähän semmoinen, että mä huomasin jatkuvasti, että mä kurottauduin mun tota, taskuihin etsimään puhelinta. Että ja, ja sitten muutenkin ylipäätään se, mikä, mikä tulee myöhemmin, kun mä kertaan näitä ongelmia, joita tässä olen havainnut, se, että ei saa siis ihmisiin yhteyttä oikein mitenkään. Mites noi kukaan ei käy, No kukaan ei käytä tekstiä. mä esimerkiksi ylipäätään huomasin, että on hauska juttu, että koska Telegramissa ei käytetä numeroita, vaan siis nikkejä, kuten Irkissä aikoinaan, niin mulla on tosi harvan mun opiskelukaverin numero koska me ollaan kaikki Telegramissa, ja mä saan niihin kaikki yhteyttä sitä kautta, mä oon tallentanut ne jo siis niillä nikeillä. Niin, toi nyt ei sinänsä, mä oon silleen, että toi ei ole niin. kauhean harvinaista, koska viimeksi tänään yritin hankkia itselleni spontaania lounasseuraa, mm -hmm. kun kävelin Sanomatolon ohi ja soitin Messenger-puhelun, koska siis katsoin ensin niin kuin yhteystiedosta, että onko mulla tämän ihmisen puhelinnumeroa, semmoinen niin puolihyvä, siis internetuttu, että on tavattu ja muuta ja on kaikissa verkostopalveluissa, ollaan kaverita. Ei ollut puhelinnumeroa, mutta Messengerin kautta sitten soitin. Ja sitten tästä herkesi myöhemmin keskustelua, se kysyi, että mikä se oli, millä sä soitit. Me joudun selittämään tätä, että mulla on käynyt muutenkin niin. Että, siis mulla on oikeasti, vaikka on yksi kaveri, joka kanssa me oltiin tunnettu pari vuotta, ja siis välillä soiteltiinkin, kunnes joskus vihmein niin tajusin, kun oli pakko soittaa sille syystä tai toisesta tyylin, että sen puhelin ei ollut tai niin kuin, että se ei ollut Facebookissa, mm. niin niin näkyy, että se ei ole siis linjoilla, että mä soitan sille, ei mulla ollut puhelinnumeroa. Mm. Niin. kuin, että reaaliaikainen ääniyhteyskin oli saatu hoidettua ilman puhelinnumeroa. Ja. Tämä, nyt kava totean, että mä en vastaa Messenger-puheruihin, koska Messengeri ei pääse mun mikrofoniin missään nimessä. <laughs> oli johattu jo monenlaisia. Menisin just kysyä, että voi ei, joudutaanko me keskustelemaan siitä, että salakuunteleeko Facebook-sovellus sua. <laughs> oi, joo, hyvä, voi pitkä jakso joo, vaatte, vaatte. Ei, ei, jouduta keskustelemaan vaatte siitä, mutta mä silti haluan, että se kuulee mua edes silloin, kun se on päällä. Aivan. Voitte kuunnella Reply Allin jakson siitä semmoista selittää ihan hyvin, mistä on kyse. Se on oikeasti ihan hyvä. Se ja on jakson. hienoa, Alex PJ Vouhkaisin. Joo. Hyvä. No niin, mutta okei, se pääset tähän. Kyllä, tässä. lauantai. Ja mä sain oltua sitten reippaat 24 tuntia, muistaakseni. Olisiko ollut 28 jopa? Ehkä sinne sunnuntai iltapäivään asti. <coughs> Tää on niin kuin, tavallaan viiden <coughs> mi päivän tavoite ja melkein vuorokauden pärjä. Ja sitten tapahtui. <coughs> okay. Sitten tapahtui okei. niin, että sunnuntaina mä havaitsin siis, että mun täytyy tehdä vielä muutamia palautuksia GitHubiin, kun niitä ei ollut tehty. tämä olin unohtanut ne sinne GitHubiin mm. ennen sitä, jonka siis Microsoft omistaa. Ja toisaalta sitten mun, mun oli myös tarkoitus tehdä tota yhden podcastin editointia, mutta sitten mä havaitsin, että aivan että mun pitää käydä Slackista tarkistamassa, että mitä siitä piti editoida. Slacki pyörii AVS päällä, päällä, Amazonin eli... AVS päällä, kyllä. Ja mun pitää olla tänne Fire Dropboxista. Ja Dropbox on melkein, melkein kokonaan siirtynyt omiin, mutta käyttää vielä noin 10 prosenttia. AVS. AVS, ne on itse todennut. Mutta AVS. se oli siis aikaisemmin. Joo, se oli kokonaan aikaisemmin niin siitä on ollut, ollut sitten... joku semmoinen pitkä artikkeli Wideissa tai vastaavasti, kuinka he oman pilviinfran ja miksi se on niinku niitä harvoja sen koko luokan firmoja, että sille oli järkeä. Jep. No, sittenhän mä lopetin tämän lakon. Mä hetken mietin, että voisinko mä soittaa Olille ja jotenkin pyytää sua lukemaan nämä, tota, Slack-viestit uh, jotenkin mulle läpi tai laittaa ne mulle mailissa. Tai... Ja voisiko sitten pyörälähetillä tuoda uspitikun <coughs> ja ne failit? No olisi varmaan voinut jollain. Ei kun, totta, siinä Kashmir Hillin artikkelissa itse asiassa kävi tämän, nimenomaan tämän failin joko ongelman läpi, koska niin monet tiedostojakopalveluiden palveluiden backendit perustuu todennäköisesti AVS tai jonkun muun ison pilvipalvelin Niin Azure tai Google Claudia mm. melko varmasti Niin, niin kyllä. ei pysty sitten vaan tarjoilemaan isoja tiedostoja. Mikä mä nyt ymmärrän, että koska se vaatii aika paljon prosessointia, että pystyy jakaa päivässä niin paljon dataa jännästi, edestakas. Jännästi heti tuo tiedostojako ja sitten toisaalta tämä niinku GitHub yllättävä kytkös tavallaan näyttää sen, että mikä tuossa on niin hankalaa, koska ne, ne niinku on lonkerot on ties missä. Mm. Et mulle tuli ihan viime viikolla yllätyksellä tämä GitHubin omistajuus. Mä olin jotenkin missannut se uutisen. Sekin meni. Kyllä, <laughs> Tavallaan, että Amazonin lonkerot ja pilvet on jo ikään kuin tiedetty. Mutta... Kyllä. No sunnuntai-iltana mä päätin sit jatkaa tätä uudestaan. Ja, tota... Et siis antanut kokonaan periksi? En. Hyvä. Mä päätin pieni hairahdus. Kyllä, pieni ja. hairahdus sallitaan. Ja mä nyt soitan siitä äänityksen, jossa no, pohdiskelen muitakin asioita. No niin, nyt se on päällä. Tämä siis liittyy siihen, että mä äänittelin perjantaina jotain juttuja tänne, tai luulin äänittäneen nyt, mä en saa meistä käyttää enää tämmöisiä klassisia analogisia taskam naureita, niin, niin, tuota, en siis äänittänyt mitään, koska unoin painaa rek-nappia. Klassikko. Terveisin WhatsApp-sukupolvi. Nyt sunnuntaina siis yritän nyt tota, aloittaa uudestaan tätä uh, lakkoa ja, ja, no, mä selvisin viimeksi 24 tuntia, ehkä vähän päälle, niin mulla on uusi puhelin, joka on tämmönen vanha Samsung kurppa. Ja tuota, vähän paremmin laitettu asiat kondikseen, kun mun ei ehkä tarvinnut nojata mun Apple iPhone niin paljon. Ja mulla ei huomenna pitäisi olla mitään, mä oon merkannut postitille muutamia numeroita ja tuota, aikatauluja ja tylyitä, mitä pitää tehdä, mutta mulla on lähinnä opiskeluita, joten mä uskon, että mä pärjään. Tiistai voi olla vähän kyssäri, keskiviikko on todella kova kysyä. Mutta ehkä katsotaan, katsotaan mitä tapahtuu. Se on Jukolan viesti meille. Kyllä. Johtuu nyt äänestä osin. Hiljaa yöllä jossain nurkassa äänet. Mä, mä, eli pärjään asti. Eli sulla oli toivoa. No, Kyllä. no, no mitä se meni sitä eteenpäin sitten? No maanantaina mä um, pärjäsin mielestäni ihan hyvin. Tässä kuulitte, että mä siis niin, sunnuntaina aloitin uudestaan ja, ja mielestäni pärjäsin ihan hyvin maanantaina. Opiskelin lähinnä ja sitten tiistaina aamulla kävi taas jotain hassua ja mä siihen myös erään reaktion. Se tulee myös maanantaista muutama kommentti. All right, no niin. Ah, tiistai aamu. Kello on about yhdeksän aikaa. mä pärjäsin itse asiassa heilisen teknologialakko, niin ihan hyvin. Mä, Okei, okay, mä menen mä pari kertaa Whatsappia, koska mun piti saada tietää, että missä mun tyttöystäväni menee. En ollut siis kirjoittanut tänne numeroa, ollenkaan mihinkään ylös. Mutta selvisimme joka tapauksessa melkein. Nyt tässä, tässä on paha tilanne, koska äh, mulla on sitten Proton Mile käytössä, johon mä forwardaan nykyään Slack-notifikaatiot, jos niitä on siis tullut, niin mä näen Slackista, että, eiku, o, mailista, että on tullut. Mä olin pingailtu pari kertaa tuo Olli, tämän podcastin Olli, siis oli pingailut, että missä on asioita, että mä täysin, että ei helvetti, että en, Slackia en voi avata, koska se on nyt lakossa, mutta sitten näistä meille ei näe, että mikä se oikea ongelma oli, joten mun pitää oikeasti avata se Niin mä varmaan kyllä kohta ajon tehdä, että mä luulen kyllä, että samalla luovutaan tästä koko, koko tuota, lakosta. No niin, no katsotaan, Nyt selvisin ehkä 24 tuntia uudestaan, että se siitä. Näin siis. Ja tiistai-aamunahan, niin kuin Olli varmaan muistat että olit pingailun muotossa. Niin, joko siis... maanantai-yönä tai, tai tiistai-aamuna jostain asiasta X. Ja mä olin siis erikseen tehnyt tarkoituksen niin, että, että mä en menisi katsomaan Slackia, vaan mä näkisin, että onko tämä semmoinen, mihin mun tarvitsee mm. mennä nyt vastaamaan. Mutta niistä hemmetin meileistä ei näe kuin siis jonkun yhden pätkän. Ja sitten ei näe, että jos joku on jatkanut sitä keskustelua sen jälkeen, niin se rasittaa todella pahasti, koska sitten sit se se vaikutti sen sun ensimmäinen pingaus todella, todella tärkeältä ja semmoiselta, että pakko mennä reagoimaan ja tsekkaamaan. No, vähän tein sitten niin ja siinä meni myös tämä lakko ja sitten mä ajattelin jotenkin siinä vaiheessa, että nyt en mä enää pysty tämä siis aivan sama, koska tämä on, on, niin monessa tilanteessa niin hankalaa yrittää jotenkin edes vähän tälleen huijata tai, tai kiertää jollain tavalla tätä yhteydenpitoa tai ylipäätään sitä, että miten saa, saa tota, reagoitua asioihin. Niin näin sitten tapahtuu. Niin siis on sen tapauksen? Ne on siis varmaan ollut semmoisia, että mä oon ensin kirjoittanut niin että hei, että onks tämän jakson materiaalit jossain. Ja sitten mä oon erikseen sen kommentteihin, vaan pistänyt sille, että ping at otto, jolloin pelkästään siitä ping otto-viestistä on lähtenyt se maili-notifikaatio, jolloin se et tosiaan tiedät, mikä, mitä se asia ollenkaan käsittelee. Ei, ei kyllä suorastaan tullut mieleen. Mä mietin silloin, että, et niinku, että sä todennäköisesti et vastaa koska niin kuin, muistaakseni se oli just silloin reissussa kautta pitämässä tätä tota, lakkoa, mutta niin kuin, se, sehän ei olisi ollut kokeilun hengestä reilu, jos mä olisin ikään kuin yrittänyt jotain, niin, niin. siis tavoitella sua jotain niin ei-gafam-reittiä tarkoitan. Mm -hmm. Itse ei kyllä tullut mm -hmm. mieleenkään laittaa tekstaria, mutta osataan se johtui siitä varmaan, että ne, ne tuli myös semmoisiin aikoihin tavallaan, että, että, siis kun käyttää asynkroniseen viestintään Slackia, että, että, kyllä mä saatan niin illalla sinne kirjoittaa jotain, mutta mä en siis oleta, että siihen vastataan silloin illalla. Mutta ihan vaan, ettei itse unohda. Mutta sitten on hankala laittaa tekstiviestiä yhdeksältä illalla, että huomenna voitko vastata tähän. Se ei jotenkin, se tuntuu niin huomattavasti aggressiivisemmalta sen suhteen, että siihen tulisi vastata nyt. tämä on itse asiassa ihan hauska juttu, tämä, että tavallaan että siitä, että mihin odotetaan, että ihminen reagoi milloin ja miten ja mitä se pingaus se sitten tarkoittaa. Ja niin ja mainitusti... tavallaan, että, että sitten siihen liittyy oikeanlaisia jonkinlaisia suhteita myös, että kuinka pitkälle sitä voi olla vastaamatta siihen pingaukseen, vaikka toinen ajattelisi pingausta tehdessään, että ei tähän tarvitse vastata. Mm. Mistä tiedät sen? Juuri näin. Mun tänä aamuna piti Googlelta, että löytyisikö Slack joku sellainen plugari, millä voi ajastaa viestejä. Siis siellähän on se remind-toiminto, mutta juuri tästä syystä, että, että jos mä illalla niinku muistan jotain, niin mä voisin laittaa sitten sen ilmestymään aamulla juuri sen takia, että pysyy tämmöinen niinku työaika ei työaika, balanssi, mutta en ehtinyt, oli niin paljon töitä, <laughs> jäin tekemään. Klassikko. Tää. Mä mietin siis, että jos olisi ihminen, joka ei käyttäisi vaikka Slackia muuhun kuin tällaiseen, tai muuten kuin tällä tavoin, ja yrittäisi reagoida niihin vain silloin, kuin häntä oikeasti tarvitaan, niin sen olisi varmaan tosi vaikea toimia siten, että käyn siellä vaan silloin, kun, Joo, tiedätkö, ei. Että jotenkin se, ei. kun ihmiset odottaa, että Slackia käytetään, nimenomaan siten, kun vaikka sä käytät Olli. Niin, <coughs> Miksi oletan... toi kuulostaa syytökseltä? Niin ei, ei. ei, se, ei ole musta, se on siis musta hyvä tapa käyttää Slackia, siis siten, että et niinku käydään katsomassa välillä, mutta pidetään sitä aika usein auki myös. <coughs> niin, siis mä, no siis sinänsä, ei liity GAFAM-aiheeseen, mutta mä yritän käyttää sitä niin, että et tavallaan ää, viestit, joihin mä en merkitse ketään, niin ne on semmoisia, että ne voi lukea tai voi olla lukematta, ja sitten kyllä me niinku erikseen nimenomaan pingan kanavaa tai, tai sitä käyttäjää, jos mä toivon, että se reagoi siihen. Niin kuin jolla, niin mä, ja siinä on implisiittisenä just se, että reagoit tähän niin mieluusti joskus aikaisemmin kuin myöhemmin. Kertauksena Otto siis, ymmärsinkö mä oikein, että sulla ei ollut sun tyttöystävän puhelinnumeroa? Joo, mä olin unohtanut siis. oli siis niin siis oli oli jo. kirjoittaa se ylös. sulla ei ollut se. Ei Oli se, onneksi olemassa. Mä olin vaan unohtanut kirjoittaa se ylös. Mutta toi me. on mun mielestä hieno ääriesimerkki ja samoin nää niin kun olisin ehkä voinut laittaa tekstarin, hmm. Mutta no ikään kuin ei että... sitä nyt aina muistaa, että on olemassa muita <laughs> Ole varmaan koskaan ne... laittanut mulle esimerkiksi tekstaria. Pari Whatsappissa, mutta sitten se on niinku... ei, en mä mä mut... niin kuin... Mä lähetän tekstiviestiä. Niin, jep. Ja siis se mitä mietin tästä tyttöystäväkeissistä, että, että nämä on ikään kuin sellaisia ihmeellisiä nykymaailman selviytymistaitoja, joita meillä ei oikeastaan niin ole. Pitää jos Whatsapp katoaa, kaikki romahtaa, kun me ei saada toisiamme kiinni. Niin kyllä... Että et, tavallaan miten voi olla näin, että et meillä ei ole sitä mitään varakanavaa. Niin. Meillä on niin kuin, tavallaan tapaa käyttää sitä, meillä ei niin ole niitä tietoja ja sitä ei ole asennettuna, koska ei ollut aikaa. Mm. Ajattelin, että pärjäisin sen takia, että on niin kuin, muutama hyvä asia valmiiksi, jotka mulla on. Mulla on esimerkiksi itsehostattu kalenteri ja kontaktit ja tiedostojen synkkaus, RSS-fiilit. Mä ja... vaan ja... jotain niin tavallaan, että meni just mittari rikki, niin ole hyvä jatka. <laughs> Read it later ohjelmat, jos mulla on mailit Proton mailissa, joka on tämmöinen sveitsiläinen tietoturvaan panostava firma. <laughs> Tää <oli> ihana. <laughs> <laughs> ja mä oon Googlea painanut aika paljon pois ja Facebookia myös. Suhteellisen paljon mä käytän vielä Instagramia kyllä ja Whatsappia. Linux-hommat on tuttuja ja ylipäätänsä, että siis mä maksan eri asioista, jotta mä pystyn tavallaan hallitsemaan. Aivan, ite. pääset eroon niistä mm. käyttäjälle ilmaisista Jep palveluista. Ja mä oon, mä oon, teknisesti ihan osaava. Niin mä ajattelin, että nämä kombinaatiot tavallaan auttaisi siihen, että mä pärjäisin tämän läpi. Esimerkiksi, että mulla olisi aina olemassa siis, mä voisin hakea kontaktit uudestaan, jos ne katoaa johonkin. Tai siis, että jos mun... Googlen pilvestä, ei kun. No mutta esimerkiksi jos, jos vaikka niin kuin kännykkä katoaisi tota, uh, nois vaikka iCloudissa sillä tavalla, että, että mä en uh, muistaisi iCloudin salasanaa, niin mä todennäköisesti saisin ne helpommin kuitenkin tota, kaivettua. Tässä ehkä nähdään se verkostoasioiden ominaisuus, että niin kun siinähän yksittäisellä noodilla tai solmulla ei ole hirveästi väliä että tavallaan jos sä nyt yhtenä, yhtenä ihmisnoodina ihmisnuodina päätät, että en käytä näiden viiden palveluita, niin paljonpa se lohduttaa, jos verkon muut nuodit eivät <coughs> käytä. Näin, niin, se on vähän no heippa, oo sitten vaikea, ei niin, kutsuta siellä. sua tänne kekkereihin. Mistä Kyllä. sen saa kiinni? No en jaksa selvittää. Niin, ja mä oon miettinyt, kun on tullut näitä Facebookista lähdetään massoittain uutisia, että mitä ne ihmiset jää missaamaan? Jääkö ne missaamaan oikeasti jotain? Ja kyllä mä niin. luulen, että ne vähän itse asiassa jää välillä. Siis esimerkiksi just uh, erityyppisiä tapahtumakutsuja tai jotain vastaavia, koska ei niitä sitten tavoitella muin keinoin. Eli ei ole tosi hyviä kavereita kyseessä. Nimenomaan, että just jos niinku miettii, että, että laittelee jotain kutsuja ihmisille, niin kyllä ne aika usein vaan lärää sitä kaverilistaa läpi. Mm -hmm. Kyllä vai. Ja kuinka moni katsoo jotain vaikka minne nyt.fi osoitteita, että mitä tekisin tällä viikolla niin, sen sijaan, että niin. ne katsoo Facebookista, että, että mitä keikkoja olisi vaikka tulossa. Tai ei, vaikka, ei edes katso, vaan ne keikat tulee heidän eteensä. Mitä, mitä, muita uh, key takeawayita -tä sait tästä kokemuksesta, jossa epäonnistuit surkeasti, mutta, tai anteeksi, nyt pitää niinku muotoilla uuden, uudestaan, että tietenkin siis uh, mm. kokeilu tuotti dataa, eli oli sinänsä onnistunut, sanoisin, niin kuin ikään kuin tälleen eksperimenttinä. Mm. Se, se, no, se yritys hyvä. <laughs> ei, vaan siis ihan niin se, että, että et ei pystynyt pitämään sitä alkuperäistä linjaa, niin kyllä se tuottaa siis informaatiota maailmasta joo, joo, just niin. siinä mielessä. Jep. Niin, että siis, siis aloittaminen oli ja pysyminen oli vaikeaa ja lopettaminen oli, helppoa. lopettaminen oli tosi helppoa joka kerta, koska se oli vaan, että kaiva puhelimeen ja otti sen esille. Tässä on siis havaittuja ongelmia, joista mä oon osannut jo kerran, mutta käyn nyt läpi tässä kerralla kaikki. Kaikki puhuminen ja kontaktointi ihmisten kanssa oli oikeasti yllättävän haastavaa, koska ihmiset ei käytännössä enää soittele kauheasti eikä lähetä tekstereitä ja tämä mainittu Telegram-ongelma oli todellinen. Pyöriikö Telegram muuten niin se, omilla palvelimillaan? pyörii Amazonilla osa. Ei. Ei. voinut hmm. käyttää. venäläisetkään hoida nyt näitä hommia. Ei hoida. Ei hoida. Äh, aikataulut oli välillä haastavia. Olen äh, ja on käyttänyt niin pitkään kuin mä muistan niin digitaalista kalenteria, joten sen siirtäminen kerralla Nois olisi vaatinut sitten sen, että mä olisin kirjannut käytännössä aika pitkän aikaa noita erilaisia tapahtumia, joita on. Kalenteri vai, vai johonkin paperikalenteriin? Niin... Google-kalenteri siis oli käytössä kuitenkin. Ei, kun mulla on siis oma, niin kuin mä sanoin, itse ostettu kalenteri, mutta joka tapauksessa siis synkkaan sinne. Se on niin, kuin niin, niin, tätä mä tarkoitin, että, että jostain syystä joudut hakemaan kalenteripalvelun tietää. Ei, mitä mä en Eikö tajua siis tässä? Nyt. Siis että, että, on muitakin siis, kalentereja kuin Google on. Olet, niin. On, on, oli siis vaikea tota, ei, kun meidäsin, että oli vaikea käyttää aikataulua, kun en päässyt sinne omaankaan. Niin kuin kunnolla käsiksi, koska mulla ei ollut puhelinta käytössä, vaan siis niin, semmoinen niin, hemmetin Nokia kapula tai Samsung kapula. niin sitten mitä siinä nyt olisi? Kiti Olisit kirita. katsonut läppäriltä aikatauluja, joo. niin on, kuin aikuiset minä. ihmiset. <laughs> <laughs> Tuolla menossa. Mihin mä olin menossa Minä, minä katson aina kalenteria tietokoneelta. Katsotko siis, oikeasti? Joo, siis vaikka julkisissa menossa, niin katsotko että... Siis mulla on ikään kuin kännykän, ää, tämän, kännykän kotinäytöllä on kalenterividgetti, mutta se on nimenomaan seuraavaksi tulossa. Mutta se on niin kuin puhtaasti se, että mitä pitää seuraavaksi tehdä. Kaikki niin kuin kalenterin järjestely ja muu, niin mä aina suosiolla heti koneen auki ja mäkin kalenteriohjelman. Mä en edes käytä sitä Google Kalenterin niin kuin webinäkymää, koska siinä ei onnistu tyyliin asioiden siirtäminen kalenterista toiseen, kun mulla on siis oma kalenteri, perheen kalenteri, työkalenteri. Kyllä hyvin matalalla kynnyksellä, et jos joku kysyy, että onnistuuko silloin ja silloin, niin kyllä mä hyvin äkkiä otan tietokoneen kalenterin esiin. Tässä on nyt joku sukupolviero. Mutta siis ihan jos mietit, että on seitsemää eri väristä palikkaa siinä kännykän kalenteriohjelman näytöllä, sitten ei hahmota mitään. itse aiheutettu. kuulostaa, takia täällä taas vihataan yrittäjiä, vaikka hei, kaikki kokeilla. vihataan yrittäjiä. on varmaan oikein hetki kertoa, että on paperikalenteri. Se on oikein hyvä. Se on Käsipäin ihan okay. paremmin. Joo, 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 siinä voi ei. tehdä kaikkia bullet-listoja ja ne, kun järjestellä elämää ja postit-lappuja. Mm, paperikalenterissa ei toimi control kontrollilla, jonka takia ei. sitä. Mutta siellä se toimii no. kumitettava mustekynä. Seuraava kohta. Opiskelu oli myös hankalaa, koska GitHubit ja mailit on kaikki Microsoftilla, esimerkiksi yliopistolta. Ilmeisesti myös osa yliopistojutuista toimii, ainakin meillä päin, siis tuolla tietynkäsittelypuolella, niin jollain tavalla Amazonin kanssa yhteyksissä koska ne oli blokattu. Tai siis, että kun niin, niin, että yritit ladata, niin, niin. Sitten, sitten tietysti mun systeemi blokkasi niitä. Mihin sä torvasit? Uh, joku oli siis jonkun kurssin joku osanen, oli siis hostettu jossain. Minkä mä nyt ymmärrän, on helppo käyttää erilaisia pilvipalveluita eri hommissa. Ja mä en pysty esimerkiksi kauhean moneen uh, tota, devaamiseen liittyvään työkaluun käsiksi tietenkään, herokuun tai vastaaviin, koska niitä nyt ei pysty käyttämään. Mutta itse asiassa sillä on hankala, että niin. on joku verran mietitty, että voiko esimerkiksi kurssialustan siirtää Facebookiin. Mm -hmm. Ja sitten on jossain vaiheessa mun mielestä ollut ohjeistus, että ei voi tavallaan pakottaa ketään Facebookiin tekemään työasioita tai kouluasioita. Mm. Mutta sitten jos katsoo taas vähän niin kuin konepellin alle, niin siellä ollaan koko ajan... Niin kuin tavallaan, että entä jos opiskelija päättää kieltäytyä grafamista? Niin, mutta eikö se ole eri asia? Niin, mä ajattelin, että eikö tässä tule ihan tällä käytännössä vaikka lisenssiehtoasia. Että tavallaan, että jos jokin pyörii AVS-llä, niin silloin Amazonille ei tule niin kuin varmaankaan minkäänlaisia oikeuksia sisältöön missään muussa mielessä kuin tällainen tekninen kopiointi tyyppisesti. Mutta no kyllä, jos, joo. Mutta jos se on joo. tavallaan sitten niin kuin Amazonin sisältöpalvelu, niin sitten niin kuin siinä voisi olla lisenssiehdot siitä. Että sinänsä mun mielestä, toki itsehän vaikka protestoin edelleen Shellia, koska muistakaa, Ogonin kanssa, mutta siis tämä on silti vähän se, että mihin se ikään kuin se protesti kohdistuu tyyppisesti. Mm. Maksaminen ja kaikki lompakkoon liittyvät asiat oli aika vaikeita. Onko koska sinulla mä luottokortti? Siis, mähän olen siirtynyt käytännössä kokonaan käyttämään Apple Paytä, no Mun niin, kaikki tietysti. kortit on myös täällä näkyvissä. Ja mulla ei ole siis tällä hetkellä oikein lompakkoa mukana, koska mulla ei ole mitään muuta kuin kännykkä ja toi sitten henkkarit tuossa kännykän takana. Esimerkiksi bussikortti on siis täällä, koska HSL-systeemi on niin kätevä, että HSL-mobiilikorttiin ladattu arvo tai kausi ei ole siis sama asia kuin siellä Fysi kortilla on oleva, oleva, Jolloin tietysti kun mä olin ladannut tähän kautta kuukauden just ennen kuin tämä projekti alkoi, niin No, en Sä et sitten matkustanut, kaikki <laughs> niin, että sitä, meni. Niin, ja reittiopasta ei voinut käyttää. Se osoittautui uskomattoman vaikeaksi tuijotella noita tota, aikatauluja pysäkeillä. Katoitko ihan paperikarttaa Liittyen. jossain vaiheessa? En aikanaan. Aikana. siis menee myös avsiin kautta? No, tai Google Maps on varmaan aika monessa sen. Jälleen kerran, näyttäkää mulle ihmiset, jotka katsoo niinku läppäriltä asioita, siis bussipysäkillä ja millä ai netillä. Niin, ai niin, niinku siis tämä Apple-kysymys oli kaikkein pahin, koska mä olisin voinut periaatteessa hypätä käyttämään jotain mm, googletonta Androidia, tai siis Google, tonto, mikä se nyt onkaan sitten noin eri line, lineage mm, tai jotain vastaavaa. Mutta kun ei voinut käyttää iPhonea, niin sehän osoittautui ihan järkyttävän hankalaksi. Yeah, kaikki niin, kuin, niin, kaikki tämmöinen on-the-go-asia. Eikö löydy mitään Symbiania? No niillä ei varmaan enää ole kyllä toimivaa <laughs> reissukaidia. Niin mä luulen, että tulee just tämä ongelma, että vaikka se puhelin itsessään ja sen selain ehkä nimellisesti toimisi, niin mikään kolmannen osapuolen palvelu ei, Jep, ei toimi. Jolloin me päästiin, Olla, päästiin tavallaan tilanteeseen, että et, et, luopumalla siis MacBookista ja näistä... Niin kuin, viidestä Big Fiveista, niin kännykän rooli kasvoi paljon korkeammaksi, koska mä olisin tarvinnut enemmän niitä applikaatioita, mitä täällä on vauhissa, mutta mä en saanut käyttää edes sitä. Eli aika pattitilanne jatkuvasti. Onko tästä nyt sitten otettavissa jotain oppia? Tavallaan, että, että onko se nyt silleen, että tämä on niin taistelua tuulimyllyjä vastaan, että turha edes yrittää, vai niin kuin luuletko, että jos jotenkin pidemmän aikaa käyttää siihen setup, niin voisi jotenkin päästä noiden viiden vaikutuspiirin ulkopuolelle ja silti jollain tavalla ikään kuin pysyä ihmiselämän, varsinkin sosiaalisen elämän syrjässä kiinni. Mä luulen, että, että tuota, ilman Amazonia on tosi vaikea. Siis mua yllätti se, Mä tiesin tavallaan valmiiksi, mutta silti se yllätti käyttäessä, että sen rooli nimenomaan erilaisten palveluiden taustajärjestelmän konepelin alla on niin suuri, että sitä vaik ilman olisi vaikea tehdä mitään, koska... Hyvin monet nimenomaan yhteisöllisyyteen tai li liikkumiseen tai johonkin vastaavaan liittyvät aplikaatiot ja softat li pyörii sillä. Mm, mutta on sitä mieltä, että, että käyttämällä enemmän aikaa siihen ja, ja totuttautumalla ikään kuin tiettyihin pieniin hassuuksiin, jotka varmasti ärsyttää aluksi, mutta totuttautumalla niihin niin pääsisi kyllä sellaiseen tilanteeseen, että pystyisi vähentämään muiden osaa. Mutta sit kysymys on minusta jälleen kerran siitä, mistä ähm, ainakin. Onko sen Sami on itse asiassa puhunut omassa Boss Level-podcastissaan pari kertaa, että, että missä menee semmoisen ikään kuin siis, siis conveniencein ja securityn raja tai privacyn raja, että millä tavalla saa yhdistettyä parhaimmalla tavalla kummatkin. Ja mä käsittän, olen ajatellut samoin, että mun mielestä esimerkiksi ää, kannattaa käyttää iPhonea, koska se on hyvä kombinaatio siis yksityisyyttä ja siis mukavuutta suhteessa vaikka sitten Androideihin. Millä tavalla? No se määrä, Ei esimerkiksi, Android mitä, no se <tot> määrä <tot> esimerkiksi mitä Google saa susta Androidin kautta on siis tosi paljon suurempi kuin se määrä mitä Apple saa musta siis tätä kautta. Apple trackkaa tosi paljon vähemmän. Tästä löytyy ihan siis yllättävän paljonkin tietoa. Ja sitten se Applen perusmalli on kuitenkin se, että, että kertamaksu tuotteesta on suht suuri, että vaikka ne myy siihen palveluita päälle ja yrittää jossain määrin muuttua palvelufirmaksi, mutta että se on helpompi rakentaa semmoista mallia, että ei tarvitse näyttää sinulle mainoksia, kun olet ensin maksanut vaikka 1000 euroa puhelimesta versus sille euroa Android-puhelimesta. Mm. Että... Tässä on jälleen kerran rahaa. Niin, Apple, mä, mä välillä niin kuin kitisen siitä, vaikka olen samaa mieltä, että se menee juuri näin, että Apple on ihan varmasti niin kuin yksityis suuntautuneempi kuin Google, mutta se on välillä vähän silleen, että meneekö syyt ja seuraukset sekaisin, että, että tota ikään kuin etenkin, että kuin ne tekisi, että he ovat lähteneet siitä, että tämä tehdään käyttäjän parhaaksi, vähän sit, se, joo, no, sit. se on ehkä osa sitä, mutta, mutta tota, come on, kyllä se nyt on ennen kaikkea, että meillä on tällainen bisnesmalli, joten siihen sopii tämmöinen toimintatapa. Kyllä mä siis, on siis samaa mieltä siitä, että Apple keksi muutama vuosi sitten, että, että yksityisyys on hyvä sana ja siis mm. hyvä hyvä markkinointikeino, jolloin se kytkettiin sen vanhan bisnesmallin päälle, mm. mutta ei se ole alun perin siellä ollut. Joo, mä oon siis ajatellut, että, taas, että Androidilla on niin kuin aina pystynyt paremmin säätämään itse just esimerkiksi appien oikeuksia ja muuta, mutta toki niin kuin se on, niin on sitten eikä se käyttöjärjestelmä, niin. jolta sä et periaatteessa voi ottaa mitään pois. Kyllä. Ja, niin kuin, se tapahtuu ehkä niin. vähän eri tasolla ja, niin. ja sitten myös niin sinä turvallisuusmielessä juuri se, että koska kuka tahansa periaatteessa voi niin kuin, rakentaa Androidin, niin niitä, niiden tota auditointi ja se, että mitä mm. sieltä vuotaa tietoja kenellekin on vähän hankala, että tätä podcastia äänitettäessä ei ole kauhean pitkään siitä, kun tuli tieto, että HMD Globalin Nokiat lähettää jotain tietoa Kiinaan. Sitten sit se oli kai vähän semmoista, että oho, sori, tyyppistä viestintää tämän niin, tiimoilta. Hupsista ei huomattu, että valui vähän noita tietoja tonne päin. No, siellä on monta. Tavallaan palatakseni siihen pohdintaan, että... Pystyykö olemaan ilman, niin ehkä nyt just se, mihin se selvästi enemmän törmää, sit on siellä konepellin alla. Mm -hmm. Että sä et yhtään pohdinnoissa miettinyt sitä Facebookista olemista tai, no Twitter ei ollut nyt mukana tässä, mutta ikään kuin ne asiat, mihin sitten sit niinku todellisuudessa törmää on jotain, mikä liittyy niinku duuniin tai reittioppaaseen tai johonkin niinku tavallaan arjessa selviämiseen, ja sosiaalisessa elämässä selviämiseen mm -hmm. tai just niinku opiskeluun. Ja, ja moni niinku sellainen asia, että sä et vaan niinku just, sulle välttämättä ole mahdollisuutta ikään kuin kieltäytyä. Mm -hmm joko sosiaalisista tai sen ihan niin muista valtasyistä. Mm, kyllä. <laughs> Joo, kyllä. Eli se, on, se on hankalaa, että jos työnantaja sanoo, että näillä asioilla työskennellään, niin sitten tuota, on direktio oikeus suorastaan siellä puskee läpi, että siinä on mm. hankala käydä. Tai jos yliopistolla joku sanoo, että näin tämä homma toimii, niin sitten on vaikea yrittää perustella. Niin. Että Nyt saanko... Siirrä syyrimme offiseen. mä olisin voinut tietysti Pah. kysellä, että saanko GitHubin sijasta niin postailla nämä niin itse haustattuun läpi. <laughs> <git läbiin. laughs> mä, mä näen jo niin kuin Kure, opettajat mone... riemastumassa tästä ideasta. Yksi, yksi luennoitsija, jonka vakkari läppä on se, että älkää käyttäkö irkkiä, niin ongelma ratkeaa, niin mä luulen, että se olisi sanonut mulle, että <coughs> Palautan älä tee irtissä. noin, niin ongelma kyllä. kyllä, Mietin sitä Amazonin roolia, että se tuli mulle kanssa tavallaan, vaikka oli tiedossa, niin jotenkin kuitenkin tulee yllätyksenä tuosta sun seikkailusta. Käytikää kuin mun mielestä se on siihen nähden hassua, että, että, me puhutaan nyt hirveästi Facebookin vallasta ja vaalivaikuttaminen ja laaditaan ja, ja Google on paha ja hakukone ohjaa sitä ja tätä mutta tavallaan niinku juurikin se, että et pitäisikö me oikeasti katsoa vielä vähän enemmän Koska Niin Koska se on niinku tavallaan teknisesti niin monessa, monessa kiinni, niin kuin Amazon, ja se on niinku myös, myös niinku pelkästään niiden liikevaihdolla mitattuna ihan niinku jäätävää se määrä, mitä ne pyörittää sitä dataa. Mm, sähän katoit no. suunnilleen näitä niin ku, koko luokkia. se on täällä täpissä meidän juuri sanoo, että se on siellä <hys> <välilehdissä, kun hys> niin, Meidän pitää <hys> keskustella tästä sun välilehtiasiasta. <hys> No, no, nyt mä en löydä sitä, mutta siis se oli. kyllä, kyllä se on täällä jossakin, mutta siis se oli jotain tyylin luokkaa, että 900 miljardia dollaria, niin kuin Amazonin liikevaihto, ja sitten siellä kakkosena tulee joku Google parilla sadalla. Niin kuin, että ihan, ihan, tavallaan eri sfääreissä itse asiassa. Suomessa tätä efektiä ehkä korostaa tietysti se, että kun Amazon, Amazonin verkkokaupan osuus on niin paljon pienempi, niin se ei ole niin, kuin niin voimakkaasti läsnä, että vaikka just siinä Kashmir Hillin juttusarjassa se selitti sitä, että tavallaan että se shoppailee Amazonista koko ajan, niin tietyllä tavalla oli, oli joku ajatus siitä, että käytän Amazonia paljon, mutta sitten se oli silti eri asia se, että käytän Amazonia paljon niin kuin verkkokaupan asiakkaana versus, että käytän niiden palvelimilla pyöriviä palveluita. Mm, mutta asia, joka niin monelta unohtuu, miten suuri osa Amazon on frontteja ja miten paljon backkeja? Liikavaihtoja katsoessa Amazon on jossain 232 miljardia dollaria, ja Google on puolet siitä vähemmän. Mm. Eli tavallaan niinku rahallisesti mitattuna myös Amazon on ihan omassa luokassaan. Mm. Sitten siis jos taas katsoo markkina-arvoa, niin Apple vetää ihan, ihan omissa sfääreissään sillä 900 Ja ne muut tulee niinku pikkasen jäljessä. Mutta Applen kohdalla tämä ehkä nyt olikin enemmän semmoinen hardware-kysymys. Se on todellakin. Tai brändi ja kysymys. Kyllä. Joo, mutta summa summaarum en kokeilisi uudestaan. <summa> askelpalautin, joka toimii luotettavasti, kuten muinaiset laskin ohjelmat ää, aikanaan Pentiumilla, eli minkälaista liukulkuvirhettä ei ikinä tule, pyöristelee nyt tässä sitten itseään loppua kohti. Täällä on sellaista, Jonnet ei muista tyyppisiä reaktioita studiossa. mutta tietäjä, liukä, tietää. Juuri käyn siis kurssia aiheesta. Kyllä, kuuluisa, ja pentiumit. Kuuluisa Pentiumin liukulukubugi. M mikä kurssi se on internetin esihistoria? Tietokoneen toiminta. Niin. Tietokoneen älkää paheksuka, älkää paheksuka. Kuulkaas nyt, otetaan siis äh, jaksojen jaksojen loppuvakioosuudet, johon kuuluu ensinnäkin se, että suositellaan jotain hyödyllistä tai sivistävää. Se on Otto sulla ilmeisesti tällä viikolla nyt hoidossa. Kyllä, suosittelen Firefoxin Firefox Focus nimistä erikoisbrowseria. Okei, okay, mikä se on? Se on tämmöinen tota, erityisesti niin kuin yksityiseen selaamiseen panostava tota, versiointi Firefoxista, joka löytyy siis iOS ja Androidille. Siinä on mukana adblockerit ja muut vastaavat. Ja se on automaattisesti siis semmoinen, että avaat, selailet jotain ja sitten siinä on semmoinen roskiksen kuva, jolla saat heti poistettua kaiken, mitä olet tehnyt. Joten tämä on tämmöinen tavallaan, että jos haluat selata jotain, jotain jonka et halua millään tavalla jäävän siis kiinni mihinkään puhelimeen, niin sitten painat vaan sen päälle ja suljet pois. Hyväksyn, emme kyselle motiiveja, vaan hyväksymme tämän, tämän. No voi olla kaikenlaisia motiiveja, keskustellaan näistä. <laughs> Tässäkin <laughs> on hyviä motiiveja. Mä ajattelin valittaa vanhasta tutusta asiasta, nimittäin kirjanpito-ohjelmistostamme, ja oikeastaan siitä, että miten se toimii yhteen nykyisen tulorekisterin kanssa. Nimittäin huomasin tämmöisen hienon peb tilanteen eli problem exists between keyboard and chair, kun siis maksoin itselleni matkalaskuja ja päivärahoja ja sitten tein siihen virheen, siis lukuun. Syötin sinne väärät asiat ja sitten painoin siirrä seuraavaan vaiheeseen nappia ja sitten josin virheeni ja ajattelin, että oh, avaan sen uudestaan, koska aina aikaisemmin on ollut niin, että kun on syöttänyt luvut ja niin painaa seuraavaan vaiheeseen nappia, niin sitten pitää erikseen käydä painamassa toisaalta, että maksat tämä. No nyt tässä oli vaan semmoinen hauska vaihe, että tällä hetkellä, se on varmaan kerrottu jostain reilejä enpä vaan huomannut, mutta siinä vaiheessa kun mä laitoin ikään kuin ne kirjanpidon rivit kohdalleen niin ja painoin seuraavaan vaiheeseen, niin se laite ilmoitti ne saman tien, tulorekisteriin reaaliaikaisesti, jonka jälkeen niitä ei myöskään voinut muokata enää mitenkään. Ja, ja tämä on silleen, niin kuin, mä en tiedä, että kenelle tässä pitäisi huutaa, että viranomaiselle vai muulle, että siis niin kuin lähtee peruuttamaton tieto viranomaiselle raha-asioista, eikä sitä voi muokata enää jälkikäteen, missä niin kuin varmasti mm. silleen, Hyvä idea, mutta A, sen ei pitäisi tapahtua tuossa vaiheessa sitä softaa. B, mä peruutin sillä tavalla, että mä laitoin mailia kirjanpitäjälle, että mitä tehdään. Ja tämäkään ei niin kuin vaikuta musta silleen, kestävältä toimintatavalta, että ja ennen kaikkea sitten se toki siinä pystyy palauttamaan tavallaan siihen edelliseen muokkaustilaan, mutta sitä summaa ei enää voinut muokata. Sieltä pystyy muokkaamaan jotain muita asioita, jotka ei liittynyt siihen tulorekisteriin, mutta siis täysin siis aivan niin kuin clusterfuck of a situation. Mutta ei mitään, mä jatkossa siis tietenkin suhtaudun tähän ATK-ongelmiin aina, eli minä ihminen en enää tee virheitä, niin sitten ei haittaa, vaikka ajatellaan, että vittuilee. Anteeksi, no niin, kohta tunnelmaa, älä droppaa meidän tunnelmaa, vaan nosta sitä ylöspäin. Kerro meille tutkijasta. Joo, kerrottelen dramaattisesta kirjasta ja sen kirjoittajasta. Tota, suosittelen sellaista hahmoa kuin Tero Karppi, suomalainen, joka toimii apulaisprofessorilla Toronton yliopistossa. ja Kirjoittanut juurikin tästä, mitä Otto tässä yritti tehdä. Muun muassa kirjassa Disconnect, joka juuri ilmestyy. Eli siitä, miten, miten kun alustat yrittävät kaikin mahdollisin tavoin kutoutua osaksi meidän arkea ja kuinka vaikea se oikeasti on Disconnecta. Myönnän, että en ole vielä lukenut. On hieno kansi ja hieno mies. Sisältääkö tämä mitään kokeiluita, tämä kirja, tiedätkö? Öö, sisältää kyllä ainakin kokeellista ja empiriaa ja niin kuin dataa. Hyvä. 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 Tämä oli Askel Palautin podcast, joka pyytää sinulta vain yhtä asiaa. Suosittele meitä kaverille. Opeta vaikka, että miten käytetään podcast-sovellusta tai näytä Spotifysta tilauslinkki. Meidät löytää internetistä, jossa janoamme palautetta. Twitterissä hashtagillä askelpalautin, Facebookissa ryhmässä webin puolella ihan askelpalautin.fi ja sitten eikä enää ole muuta sanottavaa kuin että tämän jakson leikkasi ja ääni tuotti Risto Pikkarainen ja tunnusmusiikkimme on Transhuman ja sitä myöten sitten seuraavaa kertaa. <coughs>